Suomi on maa, jonka jokaisella kaupungilla ja kylällä on pakko olla oma perinneruokansa, mutta mikä näistä safkoista onkaan se kaikista paras, siitä otetaan tänään selvää. Mä oon tosiaan kerännyt yhteen monia artikkeleita sekä teitä hyödyntäen Suomen parhaimmat perinneruuat. Ja nyt mä aion vierailla näiden safkojen alkuperäpaikoilla, mä tuun maistamaan näitä, mä tuun arvostelemaan näitä asteikolla 1-10. Ja lopussa selvii, mikä safka päihittää kaikki muut. Ja tosiaan mä oon suosiolla jättänyt kaikki tämmöset mämmit, sun muut, koko kansan safkat pois. Ja mä tuun keskittyä oikeasti paikallisiin perinnesafkoihin, joista mä en ois välttämättä ikinä kuullut. Mut jotka mahdollisesti on herkuimpia herkkuja. Lähdetään mussuttaa. Let's go! Vety sekä Atomi on lappeenrantalaisia perinneherkkuja, joita on popsittu 1950-luvut lähtien. Vety ja Atomi molemmat on lihapiirakoita, joiden välissä on erilaisia asioita. Vety oli saanut teitä 7,1% kaikista annetuista äänistä. Mä en ole ikinä tainnut Lappeenrannassa aiemmin käydä, mutta siis nää on todella erikoisia nää torikioskit. Nää on enemmän kasvihuoneita kuin kioskeja. Ja sit tässä on vielä joku joulutori. Ja hauskan näköinen. No, mennään syömään vetyä. Moikka! Me tulimme popsimaan vetyä. En ole ikinä ennen maistanut, joten suositteletko? Kyllä. Ehdottomasti. Yksi semmonen. Mikä tekee vetystä niin hyvän? Kesällä piirakka pitää olla. Ai, se on tietty leipoma, mistä pitää tulla. Okei. Okay. Siinä meidän vety sisältää kinkkua, kananmunaa, voita, mitäs muuta siellä on, sipulia, kurkkusalaattia, ketsuppia, onko sinappia vielä? On. Ai että. Valkosipulia. Valkosipulimajoneesia, joo. Jopa Sauli Niinistö on tullut täällä vetyä nauttimaan, joten ai että, näyttää hyvältä. Ai, onpa pehmeä. Ihana. On niinku itse asiassa niin paljon pehmeämpi tää lihapiirakka kuin mitä mä ajattelin. Se on tovi, kun se kuumennetaan höyryssä. Tää on vähän kuin tämmönen aasialainen bao, mutta suomalaisittain. Tosi hyvä. Voin kyllä rehellisesti sanoa, että en oo vastaavaa aiemmin syönyt. Eihän mä ehdi edes sanoa mitään, kun mä oon syönyt. Ai että, siis mä en oo oikeesti tän tyyppistä ratkaisua ikinä ennen tavannut. Tää kassan takana oleva henkilö on siis aivan mahtava. Hän kertoo koko vedyn historian ja kaikkeen, mitä ton annoksen ympärille on rakentunut. Sitten arvostelu. Vety, toisin kuin muut lihapiirakka-annokset Suomessa, niin tässä oli jotain persoonaa. Toi maku ja tekstuuri oli erilainen kuin mitä muissa. Ja sitten tää koko kokemus. Mun tuli jotenkin tosi lämmin olo ja niinku, ai hitsi. Tosi mukava fiilis koko hommasta. Vety saa multa arvosanan 9/10. Oli hyvää. Oli tosi hyvää. Kiskot ne kirskuivat, koska Kuopioon kävi tie. Nimittäin nyt me ollaan Kalakukon alkuperäisseudulla Kuopiossa. Tosi kun minä lapsena luulin, niin Kalakukko ei ole kukon sisällä olevaa kalaa, vaan se on leivän sisällä olevaa kalaa. En ole tainnut ikinä Kalakukkoa maistaa, vaikka se on ehkä näistä tänään maistettavista safkoista jopa se ikonisin. Ha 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 ha! Tuo oli mun kukkoimitaatio. Mennään syömään Kalakukkoa. Jos en ole ihan väärässä, niin tää Hanna Partanen on toinen ikonisimmista kalakukkopaikoista täällä Kuopiossa. Täältä pitäisi saada sitä parasta. Nonni, morjesta! Tuota kalakukkoa tultiin hankkimaan. Me ollaan ihan sen kaikista perinteikkäämmän perässä, joten se on varmaan sitten se muikku. Joten otetaan yksi semmonen ja varmaan minikoossa. Kalakukot on saapunut käteen. Ei ollut safkapaikkoja tuolla sisällä, joten siinähän on tunnelma, että syödään tämmöisessä vähän rustiikkisessa ympäristössä keskellä talvea kalakukkoa Kuopiossa. Tuolla oli siis monta eri vaihtoehtoa. Siellä oli lohikukkoa, ahvenkukkoa, mutta mentiin nyt ihan sillä kaikista perinteikkäämällä, eli muikkukukolla. Noniin, unboxataan. Oi, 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 siinä on. Sehän on vähän tisulin näköinen, eikö oo? Otettiin tosiaan tämmönen pienikokoisempi, ettei nyt ihan lähdetä hulluttelemaan. Tää tuoksuu aika pitkälti siis vaan ruisleivältä. Mutta millainen on maku? Maistetaan.
Vähän erikoisen näköinen sisälmys. Eka baitti oli pelkkää leipää, mutta tää toinen. Tää on erikoinen, kun ei tää silleen täysin muikuilta maistu, eikä täysin ruisleivältäkään, mutta joltain tavallaan niitten kahden sekoitukselta, jota tää sinänsä on. Sen mä sanoin, että luova tää on. Ihan jees makunen, mutta jotain soossia tää vaatis. Tartarkastike, voi dippailla vähän ja ai hitsi. Tavallaan mä tiesin, että vastassa on leipään leivottuu kalaa, mutta silti tää ei ollut ihan se, mitä mä odotin. Tää on semmonen erikoisuus, mitä mä toivon löytäväni, kun mä aattelen paikallista perinnesafkaa. Tää on erikoinen, tää on uniikki. Kalakukko, arvosana 8/10. Joo. Posso on kotkalainen 1940-luvulla syntynyt perinneherkku, joka on siis käytännössä fritattu munkkitaikina, jonka sisällä on omenahilloa. Mut toisin kuin perinteinen munkkitaikina, niin possotaikina on jotenkin löysempää ja sit se kaulitaan ohueksi ja sit vasta fritataan. Et koostumus on erilainen. Mä hain Kotkan alueelta possoja, tätä ehdotettiin parhaimmaksi Kotkan Leipä Ky. Aukioloajat 6-15 yli yhteen päivällä. Mitkä on nää aukioloajat? Munkit on hyviä, joten vois kuvitella, että possot, nekin toimii. Niinhän tosi koi. Röhrö. Kaksi possoa. Tultiin maistamaan perinneherkkuja. En oo ikinä ennen possoa maistanut. En oo. Joten odotan, että on hyvää. Se on hyvä. Noni, possot on saatu paperipusseissa, kuten kuuluu, ainakin Wikipedian mukaan. Tää leipuri vaikutti ainakin hyvin perinteikkäältä leipurilta, just silleen, että hän on tehnyt tätä vuosikymmenen ja tietää, mikä on meininki. Ei ollut älyttömästi tilaa tuolla sisällä, niin mennään autoon maistelemaan ja katsotaan, miltä maistuu possu. Noni, katsotaan. Oi. Ihana lämmi. Siinä. Ai että. Tää on siis littanampi kuin mitä mä aattelin. Mut sehän oli se juttu, että se on tosiaan kaulittu. Mulla nousee vesi kielelle, kun mä yritän puhua. Maistetaan. Kotkan possu. Testissä. Hyvin munkkimainen. Mut just ohuempi. Joka tekee tästä ehkä vähän rapeemman. No niin, nyt päästiin sinne omenahillon pariin. Mut jos totta puhutaan, niin mä vähän ootin jopa enemmän rapeutta. Tai enemmän vähän semmoista jopa, no ei nyt lehtitaikinaisuutta, mut vähän semmoista ilmavuutta vielä tänne. Mä jotenkin ajattelin, että se kaulitseminen tekis sen. Tää kunnon old school 2009-2010 vuoden YouTube-meininki. Arvostellaan ruokaa autossa. Alright, posso meni sinne. Ai että, kyllä toimi. Kotkan perinneherkku, todella hyvä. Kivasti sokeria, rapsakka, ohut, hyvä täyte. Mut mun mielestä tää olisi voinut eroa vielä enemmän perusmunkista. Että tavallaan, jos mä sokkona maistasin tota ja munkkia, niin en välttämättä edes huomaisi eroa. Et siinä mielessä, onks tää kovin uniikki? En tiedä. Hyvää se on kuitenkin. Possolle mä annan arvosanan 7.5/10. Eteenpäin. Rössypottu on oululainen perinneruoka, joka valmistetaan veripaltusta, perunoista sekä lihasta. Sitten me tultiin Ouluun asti oikeasta popsia jotain verimuussia. Mä vihaan verta, mä vihaan maksaa, mä vihaan verta se. Se raudan maku on aivan järkyttävä. Se on vähän kuin olut. En pysty syömään tai juomaan. 8% teistä sano, että tää verimössö on se kaikista paras perinneruoka. 8%. Mikä teit vaivaa? No ehkä tää yllättää. En tiedä. En oo maistanut. Rössypottu paikaksi valikoitu Sokeri Jussin kievari. Ja se mitä ihmiset ei tiedä, niin Sokeri Jussi on se alkuperäinen sugar daddy. En tiedä. Voi olla. Ehkä. Käydä kysyä. Oi, onpa ihana tunnelmallinen mesta. Moikka! Moi!
rössypottua tulin maistamaan. Onko oikea paikka? Kuulepa on, jaa. Tännepä vaan. Mahtavaa. Ollaan saavuttu Kievariin. Todella kivan näköinen mesta. Mun odotukset on niin pohjamudista tällä hetkellä. Joten jos tää on edes jollain tavalla itselle syötävää, niin mä oon silleen... Mä saan nähdä. Rössypottut sulle. Oi. Hyvä ruokaa. Kiitos paljon. Tuoks on muuten aika hyvältä. Todella hyvältä. Onpa hauska siis tätä presentaatio mun mielestä. Tää on tämmöset kahvikupissa. Maistetaan. Ainakin peruna toimii. Entäs sitten kinkku? Kinkkukin toimii. Eli koko annos toimii. Okei, eli rössypotun 2/3 ainesosasta toimii äärimmäisen hyvin. Sitten on vielä viimeisen ainesosan aika. Chin chin, 3, 2, 1. Itse asiassa ei yhtään niin rauta, niin kuin mitä mä ajattelin. Tää on siis itse asiassa yllättävän mieto, tää maku. Joku pieni flare sieltä tulee sieltä taustalta. Mutta ei sekään niinku välttämättä selkeä rauta. Tältäkö tuntuu, kun saa rautaa kehoa? Ei huippaa. Nice. Joo, en ois uskonut. Älä tuu pottuille, että mä rössytän sua nenukkaa, hä? Tää on kirjaimellisesti nyt ensimmäinen kerta historiassa, kun mä oon pystynyt syömään jotain tommoista veripitoista ruokaa ilman, että mulla on tullut automaattinen oksennusrefleksi. Ja se on mulle iso saavutus. Tää on niinku pelkästään siitä. Oulu, hyvää työtä. Hyvää työtä. Mut oishan toi parempi ollut, jos siinä ei ois verta ollut. Et siinä mielessä sen ois voinut kyllä skippaa. Mutta vaikka mä silti pizzan mieluummin tilaisin, kun uudestaan rössypottuu söisin ja edelleen on vähän sitä mieltä, että kuka nyt vapaaehtoisesti lähtee mussuttaa, niin mä oon yllättynyt. Se oli paljon parempaa kuin mitä mä ajattelin. Rössypottu saa minulta arvosanan 6/10. Me ajettiin tänne oikeasti Suomen läpi. Me oltiin Oulussa 1/2 tuntia ja nyt lähdetään takaisin. Oli vörtti. Toimi. Lörtsy, slörbä, lörbe, lörttönen, lörbänderus, slörbä. Tämä on savonlinnalainen herkku, jonka juuret sijoittuu 1950-luvulle. Kyllä mun mielestä lörtsy on pönttöön väännetty jo aikojen alusta saakka, mutta mennään nyt sillä, mitä Wikipedia sanoo. Lörtsy oli teidän mielestä se kaikista paras herkku. 32,9% teistä äänesti lörtsyn voittajaksi. Lörtsyä mä oon ennen itekin syönyt ja vääntänyt pönttöön. En toki täällä Savonlinnassa, joten katsotaan, onko täällä se lörtsy kaikista paras. Ongelmahan siis tällä hetkellä on se, että me saavuttiin tänne torille ja täällä on kaikki mestat kiinni. Ton paikan piti olla auki, mutta kuten näkyy, niin se ei ole. Vaikka hetken vaikutti siltä, että tähän aikaan ei saa Savonlinnasta lörtsyä muualta kuin kaupasta, niin onneksi ehdotettiin meille tämmöstä A-grilliä. Sieltä pitäis saada. Ja niitten kuulemma pitäisi olla todella hyviä. Morjesta! Kuljetaan ympäri Suomea ja testataan tämmösiä perinneherkkuja. Ja kuultiin vähän juttu, että täältä sais lörtsyä. Ja se on totta. Se on totta. Mahtavaa, ihanaa. No sitten minä kyllä haluan lörtsyä. Joo. Lörtsy on saapunut käteeni. Näyttää äärimmäisen hyvältä. Mä en ollut edes tietoinen, että lörtsy voi olla tämmöisessä muodossa. Mutta tässä on siis lörtsyä. Siellä on makkaraa sisällä ja soosseja päällä ja ympärillä. Tarkoitus syödä haarukalla lusikoiden makkaraa niin sanotusti ja sitten pureskelee lörtsyä siinä vieressä. Maistetaan. Et siellä on, niin, et siellä on toi ihan liha täytä siellä lörtsyssä. Tää on just tämmöstä perinteistä grilliruokaa. Ai että, lördet paukkuu.
Nyt on suuhun laitettu lörtsyä ja eikä se aamulla pöntöstä löydy. Lörtsyssä on kans se plussa, että se voi olla makeeta tai suolasta. Ja näköjään siihen voi laittaa väliinkin vaikka ja mitä. Eli käytännössä lörtsy on kuin pizza, siihen voi laittaa mitä vaan. Se voi olla mitä sun mieli haluaa. Lörtsy ei ole ruoka, se on mielentila. Ja plus myös tää työntekijä. Aivan mahtava tyyppi. Nää on niin mahtavia persoonia, ai hitsi, mä rakastan sitä. Lörtsy saa multa arvosanan 9.5/10. Tampereen ylpeyttä eli mustaa makkaraa kautta verimakkaraa on valmistettu jo 1500-luvulla. Musta makkara käytännössä se valmistetaan verestä, ryyneistä tai jauhoista. Mä en oo ikinä maistanut mustaa makkaraa vieläkään. Ja joka kerta, jos mä sanon tästä, varsinkin tamperelaiselle, niin ne ottaa tän kuin henkilökohtaisena loukkauksena. Ne on silleen, että miten sä oot selvinnyt näin pitkälle elämässä ilman, että sä oot maistanut mustaa makkaraa. Ehkä syy, miksi mä en oo aiemmin tätä maistanut, on se, että mä en oo ollut vaan oikeassa paikassa, eli täällä Tammelan torilla. Enkä oo käynyt hakea sitä makkaraa tosta Tapolan kioskilta. Legendaarisin mustamakkarakioski. Mä alan huomaa teeman suomalaisissa perinneruuissa. On joko jotain veriläträystä tai jotain lihapiirakkateemasta. Mut katsotaan. Tätä on niin paljon hypetetty. Mennään maistamaan. Morjesta! Mustaa makkaraa tulin maistamaan. Eli yksi kappale musta makkara. Slerba niin sanotusti on saapunut pöytään. Ai että. Sieltä tulee se tuttu tuoksu. Tuttu veren tuoksu. Raudan tuoksu. On se kyllä aika härskin näköinen. Voi. Mä oon niin skeptinen kyllä näistä verijutuista, että voiko olla hyvää, mutta maistetaan. Tää on nyt se, mitä on vuosiin sanottu, että pitää maistaa. Hilloo siihen noin. Kun tässä tulee semmonen raudan tuoksu, niin mä ootin välitöntä veren makuun, mut ei tässä oo. Siis päällimmäinen makuhan tässä on just tää ruis, ryynit. No siis puolukkahillonkaan, tähän toimii siis äärimmäisen hyvin. Mitä ihmettä? Mä rössypottuu pelkäsin sen veren takia. Ja se ylitti mun odotukset. Mut tää on sit taas rössypotusta ihan toiselle välille. Tää on niinku oikeesti hyvää. No ois kyllä pitänyt aiemmin maistaa tätä mustaa makkaraa, mut sinänsä tää on nyt se legendaarisin tapa syödä tätä, joten tää näyttää silleen tulehtuneen ihmisen aamukakalta. Mut maku toimii. Ei tätä turhaa hypetetty. Hyvä safka. Musta makkara toimii. Tää oli kyllä siis suuri yllätys itselle. Mä olin varautunut siihen, että voi, tamperelaiset tulee puukottaa mut, kun mä nukun. Mut ei, siis tämä toimi. Joten musta makkara saa arvosanan 9/10. Ai että. Ja näin hyvät ihmiset, meidän matka Suomen perinneruokien läpi on tullut päätökseen ja tulokset on selvillä. Pistein 9.5/10 Suomen parhaimmaksi perinneruoksi on valikoitunut lörtsy, lörde, lörbänen, lökä, lökä, löölö. Onneksi olkoon lörtsy ja Savonlinna, te olette ansainnut tämän voiton. Lörtsy, se on hyvää suolasena, se on hyvää makeena. Toimii äärimmäisen hyvin. Ja se on hyvää myöskin aamukahvin jälkeen. Onneksi olkoon! Ja valitettavasti tällä kertaa pohjalle päätyi Oulu ja rössypottu. Mä oon pahoillani, mä rakastan sua Oulu, mut ei tää voi olla yllätys. Jos te myytte ihmisille verikuutioita, niin mitä voi olettaa? Ootko tästä samaa mieltä vai ootko mä sun mielestä aivan tun tyhmä p***kiainen? Jätä kommenttiin ja katsotaan, mitä testataan ensi kerralla. Oppitunti ohi. Pus pus, nam nam. Hyvää uutta vuotta. Moi.